Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään sitten pelataan taas vähän food draftia ja tällä kertaa toivotaan, että ei tule mitään disconnectia tai mitään tällaista. Niin kuin viime jaksossa me koottiin valioliigatiimi ja se kolmas peli, se oli aivan täyttä bullshittia. Tietää. Yhden maalin päästä niin kuin mun kammas ohjain ei toiminut niin kuin sille hetkeen. Ja sitten kun mä nousin silti sieltä niin tappioasemassa, sit niin kuin IE heitti pihalle. Niin kuin, ei sellaista enää tänään, kiitos. Mä oikeasti toivon, niin kuin, että miten sen tapasta ei käy. Mutta hei, pidetään peukut pystyssä, että niin ei käy. Jos on tähän videon 1000 tykkäystä, niin IE ei lupaa meille, että ei tule disconnectia. Ja jos oot vielä uusi tällä kanavalla, niin tilaa ihmeessä se kanava myöskin tosta alta, josta sisätysovaan yhtään kiinnostaa. Mennään ilman twistiä tänään ja mennään pointsilla totta kai, että en mä coinsia draftiin käytä yleensä. Tästä tulee format. Ei mitään ihan älytön. 4-2-3-1, mä voitin sen viimeksi kyllä draftin. Tätä voitais miettiä. En sit tiiä. Tää on vähän niinku silleen puolustava formation. Plus tähän mitä älyttömän helppo tehdä draftia, mutta viimeksi tuli kyllä ihan ok drafti tähän. 4-4-1-1, ei sekä hirveesti niinku kiinnostaa, eikä näin viidapakin format kaukee, eikä 4-1-4-1. Että kyllä niinku näistä tää 4-2-3-1, kyllä se on se juttu. Mennään tällä vaan. Ja sit kaput pöytään. Okei. Ai vitsit, mikä kattaus. Eriksen, en halua. Thiago Silva, en halua. Mutta sitten loput kolme onkin täysin niinku mahdollisia vaihtoehtoja, jotka on tota Kluivertia. Tää oli mulla viimeksi ja tää oli ihan jees. Mutta tässä on myöskin huomattavasti parempi hyökkäjä Aguero. Ainakin viime draftissa tää äijä oli aivan leikes. Ainoa mikä tän pysäytti oli disconnect. Mikään muu ei tätä äijä pysäyttänyt niinku ihan kirjaimellisesti. Siltikin, vaikka toi Aguero oli niinku niin liekeissä, niin mä en sitä ainakaan tästä ota vielä ihan sen takia, että mä haluaisin jotain muuta kuin pelkkää full valioliikaa, tiettekö, että aika lailla valioliikaan nämä draftit on mennyt aika usein, niin kuin, se on vaan kaikkein ehkä helpoin tapa tehdä niin kuin laliikan lisäksi, niin vaihtoehtona on Bale ja Kluivert. Bale on loistava laituri, mutta Kluivert tarjoaa niinku, se tarjoaa liikavaihtoehtoja jokaiselle. Kyllä mä menen täällä Kluivertilla. Tää voisi olla erittäin hyvä täällä yksinäisenä kärkään nimittäin. Täältä löytyy vähän niinku kaikki. Et hyvä pace, shooting, physical, dribbling, tupla 4-tähden hailoon ja pituuttakin löytyy. Tää on hyvä puskemaankin. Et sillä niinku aika täydellinen pakkaus tänne yksinäiseksi kärjeksi. Voisi hyvinkin toimia. Ja noi linkit, ne on iso plussa tottakai ikoneilla. Sitten tänne Marco Reus, se on aivan loistava varmaan. Ne on siis sillä pelannut oikeastaan sieltä tekemässäkin varmaan. Ja haluan tätä myöskin päästä koittamaan, että kyllä mä tästä niinku Reusin nappaan. Edelleen niinku tosi laadukkaan näköinen kortti. Sai -2 downgradein overallin, sehän ansaitustikin tavallaan sitä niinku 8-8 alun perikivimuna liikaa. Että se oli sen takia niin hyvä, että se oli kansikuva poika, let's face it. Mut 8-6 aika sopimasti niinku overallin puolesta ja hyvät statsit myöskin edelleen. Että mennään Reusilla tost noin. Tuleeko saksalaisia lisää nimittäin? Niitä ei lähes kai tullut draftiin, mutta ehkä tänään. Ai vitsi, tänne tulee jo hopeeta. Tosin tässä on Bundesliga ja on Bundesliga 2, mutta Saksaa myöskin. Mutta kyllä me täällä Bundesäijällä mennään. Medium, 6'2". Ei kyllä mikään älytön statsien puolesta. Mutta tarjoaa linkit, niin tarjoaa linkit, joten aika se niin luonnollinen valinta kuitenkin. Sitten Kämiä, Inform Eriksen, Mesut Özil. Özil Saksan maajoukkuetta lisää, Özil ja Reus kaverukset. En tiedä onko ne oikeesti kaveri tässä kunnolla, mutta Scream Özil, ihan mielenkiintoinen äijä. Özil vaan niinku tässä pelissä on myös vähän nihkeä kortti, mutta noitten linkkeen takia, plus koska se on Özil, niin nää Scream kortit on tosi siistin näköisiä. Niin kyllä tää varmaan niinku tästä salee pakko ottaa, joo mennään täällä, mutta en sit tiedä onko tää hyvä edes in-game. Et vähän epäilen, kun niinku ei Özil vaan yleensä toiminut Fifassa, se vaan on kylmä fakta. Tähän sitten lisää valioliiga mielellään. Jaha tulee, tästähän on nyt myöskin se infokortti strike, se on aivan huikea statsien posto. Ei tää normikortti mitenkään hassumpi ole, että kyllä tää täällä menee. Että varmaan valioliiga, Bundesliga, twist tai hybridia tulee tästä tiimistä, plus vähän ikonia. Ehkä vielä kolmaskin liiga saa tänne tungettua jotenkin kätevästi, en tiedä vielä, saa nähdä. RPX joku Oorier olisi kova, niinku vihreä linkki Jahankaan, mutta sitä kyllä ei tipu tänne. Ei tipu ollenkaan valioliiga, eikä tuu ollenkaan Bundesliigaakaan, eli silleen niinku aika semi-vapaa valinta. Otetaan tää De Ambrosio, Italia linkki ja Inter. Ehkä me saadaan tohon vielä jotain. Tai sitten ei, aika surkea valinta tossa kyllä, tai vaihtoehdot. Täällä on sitten tää Gilavo Gi, ja on myöskin Xhaka, mut niinku, kattokaa tän Xhakan korttia. Sillä on kyllä hyvät linkit niinku, vihreä linkki Öziliin. Tais chemistrin kannalta loistava valinta, mutta silti mä haluaisin ottaa tän Gilavo Gi vaan, koska se olisi tuohon vasemmaksi CDMksi niin paljon parempi. Tai jopa aika jees kortti, niin kuin ihan hyvä pace, hyvä defending physical, medium high, 6'2". Hyvä strength, hyvät tackle statsit.
En mä vaan tuota Xhakaa voi ottaa, tää on niin surkea. 20 week, siis tää kortti, hyi. Mä en ymmärrä, miten tää on 82 overall. Okei, se joka noiden statsien puolesta vaan niinku sen nimen takia ja niinku sen pelaajan mainin takia. Se ei, noi statsit ei niinku ynnä 82 overallin, ei sitten millään. Mutta tota, tosta Kilavokia vaihdetaan se tonne. Kemi pysyy totta kai samana, mutta parempi pelaaja vai tohon valioliiga CD:n vaan mielellään. Tänne tulee Plattenhardt, ei mikään ideaali LB, mutta linkkeen puolesta kuitenkin niinku vörttiä ottaa. Joo, tää on aika roskaa, mutta no, menee siinä kuitenkin. Boateng topparit se olisi kova, mutta sitä ei tule tää Stones, mistä mä oon kuullut tänään monen ihan hyviä juttuja, mutta no, en mä kyllä tiiä. Silloin kyllä Shadow, se on hyvä. Boostaa kivasti defendingia ja tota pacea, mutta sitten on toi high medium, mistä mä en niin paljon dikkaa, mutta on hyvä pallonkaan toppariksi. Tässä ei ole Bundesliga, ei muita valioliikavaihtoehtoja. Niin kyllä, että sitten joka itsestäänselvyysvalinta toi Stones tosta ottaa. Ja sitten tää... Tähän Boateng, come on EA, do it. Boateng on tosi harvinainen full draftis, musta tuntuu. Siis sitä ei vaan usein tuo. Ja silloin kun tuleekin, niin silloin mulla ei tietenkään ole Bundesligaa muuten. Se menee aina vaan näin. Gary Cahill, Stonesin maajoukkuekaveri tulee tähän. Kai me sillä mennään. Ei mikään älytön kortti tänä vuonna, mutta ihan ok, tai hyvä defending muuten, ihan ok statsit vaan. Nyt me tarvitaan vaan uutta CDM, uutta RPtä ja kunnon veskaa. Joe Hart vaikkapa veskaksi kelpaisi hyvin. Englantilinkit plus se on tosi OP tässä pelissä, niin se on aika jees pelaaja kyllä. Tänne tulee Wormia, Spursin kakkosveskaa, mennään nyt sillä paremman puutteessa. Ja kuka tulee, että Courtois? Oi, Edwin van der Sar. Ikoni, on se kova. Courtois tarjosi paremman chemistrin, Cahill vasemmaksi toppariksi, Stones oikeeksi, sit Cahill saisi full chemin. Jos mä otan Van der Saarin, se ei saa full chemistriä. Mutta tässä taas täytyy nyt funtsia, että ikoni on ikoni. Se on vaan aina näin. Van der Saar tosi hieno mies. Muistan tosi hyvin, kun pelasi Manussa, oli huikea, koska pelasi myöskin Juventuksessa aikoinaan ja Fulhamissa myöskin ja Ajaxissa totta kai. Että tota, vaikka chemistri olisikin parempi Courtoisilla, niin nää. Otetaan Van der Saar. Hei, tehdään nyt tämmönen, niin kuin valitaan enemmän tunteella kuin järjellä, voitaisiin oikeastaan näin. Ja totta kai tää kaveri maaliin. Sitten tänne näin, tähän se RP. No me saadaan valioliiga RP, mutta tää on kyllä aika huono. Mut no, kemia parantaa ainakin. 6-5 pace, hyi. Ai. Tää 6-5 pace on mitenkään hyvä topparillekaan. RPlle se on kuvaamattoman huono. Se vaan on tosi huono. Tää on se tää katalyst, mikä boostaa kivasti sitä, mut siltikin. No, Kemin boostantuu 12. Ei voi valittaa siinä mielessä. Eikä tää De Ambrosio, joka mitenkään ideaali RP olisi ollut, vaikka se ollut full chemikin sillä. Ja tota, no Klein tulee tänne, se hoitais homman himaan. Mut sit ois myöskin Company. Company on hyvä toppari, Scream-kortta on siistin näköinen. Silti mä valitsin viimeksi tunteella, otin Van der Saarin. Ja valitaan nyt sitten sillä järjellä ja otetaan toi Klein. Tästä huononee vissiin Kemik itse asiassa jo kolmella, koska niinku ei tuota Crystal Palace-linkkiä, mutta tota, eiköhän tähän tule kuitenkin valioliiga CD, missä niinku chemistry on taas fine, eikä toi vaikuta siinä mielessä mitenkään siihenkään, ainakin olettaisin näin. Eli tää on nyt tärkeä. Emre Can, se kelpaa. Saksa-linkki viepä Özilin, tosi hyvä oikeastaan, että tuo Özilille full chemistryn aina maistuu. Emre Can, se on ihan, ei mehukattaja enempää, okei? Okay? Eli nyt meillä on tässä ihan ok tiimi kasassa. 100 chemistry, 83 rating, Bundesligaa, valioliigaa, enemmistö, ikoneja, pari kappaletta. Ei ollenkaan hassumpaa siis mun mielestä sinänsä. Ei nyt mikään taaska niinku, mikään mestariteos sinänsä, mutta ei valittamistakaan. Ja tänne tulee vielä ehkä, saako tää saa paremman chemistry, Roisinkaan superlinkki. Nice. Tää on kyllä statsien puolesta huono. Ja Rois saa muutenkin full chemistryn. Ja Plattenhardt myöskin. Ennemmin Kilavoki huonommalla kemillä kuin tää äijä, niin kuin, jos totta puhutaan. Koska kemi on kuitenkin 100. Totta kai se on yksittäisten pelaajan kemistri, niin kuin mikä paranisi tässä. Mutta... Niin, Kilavoki on silti mun mielestä parempia, kun niin kuin, tää ei... Toi ei ole mitenkään ulkonäöllinen haitta, että Kilavoki ei ole full kemillä, kun niin kuin kemi on 100 nimenomaan. Niin tota, otetaan vaikka toi Saul. CDM vaihtopelaajaksi. Ei ollenkaan huono. Totta sitten Jarmolenko, Mertens, ja Mertens on kyllä huikee sälli. Löytyis Coutinho, Mane, mut kyllä mä tästä tänne Inform Dries Mertens, jota on ihan saletisti. Varmaan niinku Hämin vaihtopelaksi ideaali, niinku että musta tuntuu, että Kluivert ehkä pelaa, no riippuu mitä saa vaihtopelaksi, jos se on niinku rolleen, niin sit se ei kyllä pelaa koko peliä.
Mutta jos tämä nyt on mitään hyvä vaihto hyökkää ja muita kuin Mertens, niin musta tuntuu, että Kluivert pelaa koko pelin, ja sitten Mertens vaan aika nopeastikin Özilillä, nimittäin Özil, mä en vaan tiedä, mulla ei vaan kauheasti luottaa siihen, vaikka sillä on hyvä overall ja tälleen, niin se ei vaan nyt ole Fifassa toiminut, mutta se on silti hieno mies. Tänne tulee Karim Benzema, se on oikeastaan aika hyvä Fifassa. Mä en Benzema erikoisesti niin kuin arvosta oikeasti, mutta Fifassa se on laatua, mutta olisi myöskin Willian, ja Willian olisi niin kuin suoraan avaukseen tota kaveri. Se on jännä, kun mä tein niinku screen-pelaajan food draftin. Koitin tehdä screen-pelaajan, ei tullut yhtään valinnaksi. Tänään on tullut ainakin Özil, Kompani ja Benzema. Viepä näitä niinku laadukkaita screen-pelaajia. Mut sitten kyllä mä tästä niinku Williamin valitsin, että Benzema ei mitenkään pakollinen kuitenkaan. Ja William parantaa avausta, niin miksei? Miksei? William tonne noin, kyllä. Ja sitten vielä 5 valintaa, 1 kädellinen valinto ja ottamatta. Tänne tuli se Joe Hart, mutta ei me sitä enää mitään. Se parantaisi kyllä kemia joo, mutta... Ei silleen, mutta siis se parantaisi Stones-kemia, ei niinku yhteiskemistriä, mutta meillä on Edwin van der Sar, niin ei kiitos. Sigurdsson, Bonaventura, Giuliano, Dani Alves. En näillä kenelläkään oikein mitään käyttöä. En mä kyllä kakkosveskaakaan tarvii niinku Harttia missään nimessä. Otetaan vaikka Bonaventura. Se on ihan jees pelaaja kuitenkin. Otetaan toi äijä sitten vaihtopenkiltä pois. Neljänneksi vikavalinta pärähtää tässä. Neymari wants to watch ya. Kova. Eli nyt meillä on penkillä sitten Neymar ja Mertens. Hyvää settiä, laadukkaita äijä, yhtä kaikki. Eli Neymar sitten vaan tonne. Musta vaan tuntuu, että niinku oikeassa elämässä Neymarista tuli niinku oikein kunnon. Okei, sillä on aina vähän asenteessa, se on vain sillä, niinku, sillä on tosi iso ego ja tälleen. Mut niinku PSG:ssä, musta tuntuu, että siitä on tullut niinku vielä isompi kusipää kuin aikaisemmin. Niinku, mitä nyt on vähän tsiikaillut sitä, niin se on huikea pelaaja siellä ehdottomasti. PSG:n paras pelaaja. Mut niinku se, että miten se on nyt saapunut niinku kentälle vähän myöhässä, tai siis niinku siinä kun on ne alkulaulut, sellaista, niin se tuli siinäkin niinku myöhässä. Miten se on Cavaninkaan riidellyt, kaikkea tästä. Siis Neymar... Jotenkin tuntuu, että se on vaan vähän silleen niinku muuttunut enemmän vielä kusipääksi niinku tuolla PSG:ssä. Et Barsahan se ei ollut ykköstähti, vaan Messi oli. Ja kun se on ollut ykköstähti, se lähtee PSG:hen varmaan sen takia osittain. Ja sit se muuttui vielä enemmän kusipääksi. Ainahan se on vähän sellaista vikaa niinku, mutta... En mä tiedä, jotenkin vähän mennyt jopa kunnioitus osittain siihen, mitä niinku siihen... Mitä Neymar on tehnyt, mutta siis kentällä se on ollut huikea, ei siinä mitään. Tänne tulee vielä Paulo Dybala, siis mikä tää penkki nyt on? Dybala, Mertens sekä Neymar. Tarviinko mä edes Dybalaa? No en mä kyllä Mülleriäkään tarvii sen enempää. Tai Carvajalia tai Idrissa kai, että kai olisi kyllä hyvä CDM. Mutta silloin Özilin kemia jos toi full, niin kyllä mä tästä ton Dybalan otan. No nyt on sitten laatua penkillä vaikka muille jakaa. Katsotaan mihin ratingiin päästään muuten näin by the way. Eli nyt se on 85. Se on mun paras jaetulla. Saadaanko 186 food drafti? Saadaanko? Katsotaan. Tänne tulee Sane. Sanekin on hyvä vaihtopelaaja. Siis te tiedätte, mä fanitan Sanea tässä pelissä ihan huolella. Se on niin huikea pelaaja. Mut mitä ihmettä mä täällä teen, kun mulla on Dybala, Mertens sekä Neymar. No, Sane sinne Messi. Otetaan Draxlerista. Sane ei kuitenkaan pääsisi kentälle. Otetaan vielä enemmän ratingia penkille. Otetaan toi Chaha tuolta pois. Siis tää penkki on kyllä kova. Tää penkki on kova. Ja tästä lähtee vielä viimeinen pelaaja tässä draftissa. Nyt tähän vielä joku yksi korkeretti tai yksi ikoni vielä. Mä en sun koskaan 3 ikonia vasta samaan draftiin. Taas screen pelaa. Mä saan tässä screen pelaa, kun mä teen twistillä, silloin ei tuu. Eli Jani Carrasco, mies, joka myöskin päkkäsin itse tän screen-version, tulee täältä. Valitaan se vielä tosta. Tuskin pääsee edes kentälle, eli joku Dybala, Mertens tai Neymar floppaa huolella. Mut se tulee tohon vielä tonne Saulin tilalle. Mut ratingi ei nouse. Se ei nouse. Nouseeko, jos mä otan ton Wormin pois? Ei kaiketi. Joo, 185 edelleen. Et sitä korkeammaksi en oo päässyt valitettavasti vielä. Mut hyvä drafti tästäkin tuli. On vähän Bundesliigaa. On vähän ikoneja. Ja sekä valioliiga. 2 ikonin drafti. Ei hassumpaa. Kluivert sekä Van der Sar ei Dehea. Et vähän niinku tiimi alkaa tätä kärjestä loppuun maalivahtiin. Siinä välissä on tällaisia normipelaajia. Mutta alussa ja lopussa on ne 2 parasta. Eli 2 ikonia. Otetaan tosta vielä manageria sitten pöytään. Eli täällä on valioliikaa, punsika 2, täällä mä en tee mitään. Eli otetaan toi valioliika. Valioliika valinta sitten tosta noin vaan. Ja tästä on Food Draft Summary, eli 185 squad rating, kyllä. Meitsi ihan dikkaa tosta draftin ulkonäöstä, että kyllä tavoitteena on voitto mielellään. Avaus ei ole ehkä niin hyvä niin kuin tää Özil, mutta jos se toimi, sit mä vaan otan tuota Neymarin, Mertensin tai Dybalan, ihan mitä mä vaan sitten haluankaan tehdä. Vien nopein on instructionit, eli CDM:t, stay back while attacking cut passing lanes, eli vielä Gilavogille sama, laiturit, pelkästään toi getting behind molemmille,
Noin. Sitten Cammy Stay Forward ja hyökkäjä Getting Behind ja Press Backline, kuten on valmiinakin. Ei siinä, kovat on odotukset tältä tiimiltä. Lähdetään kattoon, että mitä niissä peleissä sitten käy. Ja päivän eka vastustajahan tuli siis tässä 4-1-2-1-2. Löytyi kärjestä Insignia sekä Belotti, sitten oli Kämina Dipala, tommonen aika Calcio A-painotteinen. Sitten oli vähän valioliikaa myöskin twistattuna. Oli tota Benatia, Aleksandro. Tuo on tuo joku Milinkovic, Krasic, eikö se ole yksi keskikenttä? Pereira, Walkeria, Astoria, Donnarumma, että tota noin, niin ei mitenkään älytön tiimi, mutta ei myöskään mitenkään surkee sinänsä. Ja tota, tää peli alkaa heti meikäläisen pyörityksellä tästä näin. Hallitsen palloa vasta, vajaa 3 minuuttia pelattu, kun pallo viedään jo pilkulle. Aleksandro siellä taklaakin ja tota, päivän selvä pilkkuhan toi oli, että kaveri tuli myös Roisella lähden ampumaan, mutta toi torjuu ja ei siitä sit sen enempää, että se pilkku mokattiin. Loistava alku tälle pelille, ja sit kun mä en kerran tee omasta paikastani, toi sitten tekee, elikkä Van der Sar ehkä vähän niinku tekee totesta aika vaarattomasti tilanteesta vaarallisen, elikkä ja suoraan maalin myöskin, elikkä toi keskittää Van der Sar, toki mä ymmärrän miksi veskat tulee vastaan, miksi se nyrkeilee välillä, mut silti toi ei ollut niin paha keskitys, että tosta olisi tarvinnut tyhjä maali antaa tolle. Se oli vähän ehkä veskan piikkiin, ja sieltä sit tulee 2-0 myöskin. Mä pyysin tässä pausseja myöskin, että niinku, ei toi tiimi vaan toiminut tollaisena, haluaisin jotain vaihtoa, että Özil esimerkiksi, niin kuin mä niinku ajattelin tuossa draftitehdessä, että ei se vaan toimi, niin kyllä mä otin sen suoraan vaihtoa, että Neymar, Kamiks, Mertens, Kärki, säästelin Dipalaa vielä vähän myöhemmälle, sekin kyllä pääsi kentälle, voin sen luvata, mutta puolekataulu mentiin ton 2-0 johdossa, mutta sit tota heitin high pressure ja ultra attacking, eli kyllä sitä tulosta alkoi tulemaan. Eli tässä mä pääsen kaventamaan Neymar-tanteeksi 2-1, ja hyvin nopeasti sen jälkeen tulee myöskin 2-2 tasoitus. Eli tästä lyhyellä vaparilla lähdetään rakentamaan Emery Chancen Stonesille. Stones löytää Plattenhardin, sieltä sitten Cahill, siellä on niinku tyylin koko jengi ylhäällä. Pallo tulee Mertensistä vähän kuin varkainkin, ja Mertens sitten viimeistelee hyvin myöskin. Mut sit tota, vaikka mä hallitsin tätä peliä statsien pohjalta aika selkeästikin, niin tota, typerä puolustusvirhe. Ronaldo oli tässä pelissä mulle liikaa. Et Ronaldo pääsee läpi, mä lähdin ryntäämään mun topparilla, jätin siihen ihan vapaantilla roolelle, ja roolle on niinku pelin top 2 hyökkääjä. Niin tota, se pääsee läpi ja viimeistä näin myöskin. Me tiputaan ekalla kierroksella. Ekalla kierroksella tippuminen on erittäin surkeasti. Niin kuin te näette tästä kohta tilastot, että kyllä mä niin niiden puolesta hallitsin, että on melkein käytännössä joka veto meni maaliin. Ja se eka maali meni Van der Saarin piikkiin kyllä. Niin kuin se, miten se teki niin kuin sitä tilanteesta tyhjä maali. Mä en ymmärrä edes, miten se oli mahdollista. Mutta siltikin ihan reilu peli, että jos en mä viimeistellä omia chanceja, niin se on mun vika. Että ei tää ollut niin kuin silleen, ei tää kaatunut mihinkä bullshittiin, vaan se kaatui siihen viimeiseen maaliin, missä mä puolustin huonosti. Tää oli mun ymmärtääkseni vieläpä niinku katsoa, ainakin se pisti tän pelkeen viestiä niinku, että GG ja tälleen. Niin tota, ei siinä, onnittelut voitosta. Mä sain paljon paikkoja rakennettua, tuli vielä sieltä niinku häviöasemasta vielä tasoihinkin. Siinä mä ajattelin, että kyllä me tää hoidetaan, mut sit kun varkain se rolle pääsi 3. kertaa läpi. Niin, ei siinä. Ei siinä, että 3-2 häviö ekalla kierroksella, se on surkeasti, mulla oli hyvä drafti, mut en menestynyt tänään, aina ei voi onnistua. Joka tapauksessa lähetään vaan ne surkeat palkintopaketit sitten vielä. Eli joo, sellainen food draft sitten tällä kertaa, se oli lyhyesti virsi kaunis. Tiimi oli ihan hyvä, ei se tiimin piikki mennyt, penkillä oli niinku tarjontaa, toki Özilistä se tuntui edelleen niinku ihan surkealta suoraan sanottuna, niinku, että en nauttinut tällä pelatessa, mutta sen takia jotenkin sen vaihtoon, sit alkoi maaleja tulemaan, mutta ei tarpeeksi. Että tota, lässytykset sikseen kleimataan meidän palkinnot tästä näin vielä. Ois kyllä niinku yleensä tuntuu, että jengipäkkää, kun ne tippuu ekalla tai tolla kerroksella niinku parempia palkintoja kuin jos voittaa draftin niinku. Niillä on just tuuria, jotka ei menesty, niin ehkä mäkin päkkään tyli jostain, jos mä saan 5K-päkin sieltä ikoon, niin katsotaan. Eli 2 gold packia ja premium silver players packi. Tiettekö muuten, huomasitteko mitä tapahtui? Toi ei lagannu noi palkinnot. Nimittäin mulla on aina tyyliin, niin kuin ainakin viimeiset tyyliin 3 draftia lagannut noi palkinnot. Okei, ehkä se lagi on loppunut, en mä tiedä. Mut kuitenkin, siis tääkin on ihan ok palkinto, niinku kyllä mä sitten tippu ekalla kierroksella. Saan 2 5K-packia, sentä 15K, ja premium silver players packi, mikä ei todellakaan hassupi, niinku tulevia SPC-tavalle, 12 pelaajaa, joista 3 on reo-pelaajaa myöskin.
Et mä voin jäädä tästä hyvinkin voitolla, että ekan kerroksen draftitippuminen ei olekaan aina huono juttu. Aika usein saa myöskin ton draft-token ja sit on niinku massi takaisin myöskin. Sit saa vissiin kans joku pari fitnessiä, jotain tällaista, niinku niitä player fitnessiä, ei squad fitnessiä. Et sä et vielä vähän voitollekin tavallaan. Eli tää tulee Reukolainen Lamprow, Wesley sekä Toribio. Mites noi liigat? Varmaan tulevia liigaa spesit varten ainakin niinku ihan hyvää settiä, mut en tiedä myykö näistä. Mikä juuri nyt Wesley tonni, joo Wesley ei myy ainakaan vielä mitään, eli se ei ole niinku myymisen arvoinen. Mites Lamprow? No Lamprow taas myy vähän. Tossa oli tonni 100 bit, mä listaan omani tonni 300. Tavallaan ehkä fiksumpaisi jopa säästää, mutta mä olisin haluaa ottaa tosta rahat pois kuitenkin, ettei jää tonne klubiin homehtumaan. Ja Toribio ei myy mitään, mä sit käyn nää yksitellen tästä läpi vielä. Ja palaan asiaan aina sit, jos niinku joku on paljastunut sille, että se on myynyt. Tai siis myis enemmän, mutta jos ei tässä ole mitään kallista, sitten mä niin kuin skippaan suoraan noihin codepackeihin. Vielä se juttu, että by the way, tää Arnas on tänhän mä päkkäsin tosta kahden reokultapelaajan päkistä. Niin kuin kultaisen inform-version tästä. Se on aivan hirveä se kortti, se informi. Ja toi on vielä niin kuin 5 kertaa hirveämpi toi normi HP-kortti. Ja tässä paketissa valitettavasti ei ollut mitään juurikaan arvokkaampaa vielä. Silti mä oon ihan optimistinen tämän suhteen, että niin kuin varmasti joku SBC jossain vaiheessa nostaa noitten arvoa, jonkun noista pelaajista ainakin. Välttämättä kaikilla ei tule olemaan missään vaiheessa arvoa, mutta kyllä niin kuin varmasti jotain noista kaivataan joskus. Että tota, niinku vaikkei just, tai niin kuin HP-pelat kannattaa kyllä säästää, mitkä ei myy mitään. Että se on varsinkin nyt, kun niinku viimeiset 2 vuotta, tai 17 niinku eka kertaa SP, niin itse asiassa niinku HP-pelaajilla on ollut yllättävän paljon arvoa tiettynä, kun se on myöskin pronssipelaajilla niinku ihan poikkeuksellisen paljon verrattuna aikaisempaan. No tästä ei tule sitten ikoneen vielä tästä ekasta 5 comebackista, eli se on sit se toinen 5 comeback, mistä pärähtää vähän parempaa settiä. Eli tää tulee Kostic, Antonelli, Maija, ei siis mitään sen kummallisempaa. Joo, mä discardan noita. Hannoverin kit ei ollut mikään hassumman näköinen, mutta enpä mä sitä kuitenkaan käyttäisi, jos niin kuin ihan rehellisiä ollaan. Plus, mulla on se sitä paitsi valmiiksi. Jo, mitä promopäkkejä siellä muuten on? 12,5 päivää. En tiedä, pitäisikö avata. Kertokaa kommenteissa, onks nää vörttejä, mitä ne oli? Noita Premium Electrum Players Packia. Mä vissiin avasinkin ne aiemmin sen 5 setin vai 10, mitä näitä olikaan silloin, ja silloin ei tullut mitään, mutta ehkä nyt nais vörttejä, en tiedä. Tässä on kuitenkin aikaa vielä niin kuin avata näitä, että niin kuin useampi päivä, mutta en tiedä. No noita Scream Promo Packia tietenkin. Mut hei, tuleeko tästä se ikoni, mitä mä tossa spekuloin? Mä vaan muistan yhden äijän, joka packasi ainakin 5 comebackista ikonin. Kun tippuu draftissa ekalla kerrossa, mulle ei samanlaista tuure kuitenkaan ottaa. Tulee Reo pelaa, joskus se Martial sitten. Ei, Kulam, ei oo sitäkään. Se on tää Kadamuro, okei, ei sano mulle mitään. LB68 peissillä. Ei hirveesti houkuta, toi on tuolta Ranskan kakkostasolta. Tulee Chardel, millä on yleensä ollut vähän arvoa, niinku 80-reitteet prassitoppari tuolta Benficasta. On tää jotain aina välillä tonnin pintaan myynä. Nytkin myy yli tonnin, et niinku non-reupelaks ihan hyvissä hinnoissa myy. Eli tota, pistin sen vaikka noilla hinnoilla myyntiin ja Bigas menee klubiin tämän Kadamuron kanssa. Mä discardan tästä taas pari itemiä, noin, ja eipä siinä, noin sitten klubiin. Elikkä tällä kertaa ei ollut checkä, vaikka tipuin ekalla kierroksella. Yleensä nimittäin, ei mä kovin usein tipu ekalla kierroksella, muutaman kerran aina per vuosi draftissa, vois sanoa näin, niin kattokaa miten nääkin glitchaa. 0-3, tää peli päättyi 2-3, sit tossa on sulussa 0-17, siis tästä pelissä kyllä glitchaa ihan kaikki jutut tyyliin, mitkä voi vaan niinku olla pielessä, siis niinku tällaiset valikkojutut. Paitsi tänään on draft-palkinto ei lakannut, mä olin siitä jopa huomattavan niinku yllättynyt, että ne ei lakannut. Mut joka tapauksessa päätellään tää draft-video tähän. Toivottavasti ensi drafti menee paremmin, mä teen ehkä sen twistillä, koska mä koitin tehdä jo yhden draftin twistillä aiemmin. Mutta se twisti vähän feilas. Tietää miten siinä kävi. Joka tapauksessa, jos sä pidit tästä videosta, niin hittaa ihmees tykkäysnappia ja tilaa mun kanava tosta logosta tossa. Tässä ja tässä, ja tossa on Vino kamera, mutta tässä on pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Ja eihän se kamera on Vino, vaan se jalusta oli vähän vinossa. Ei siinä, nähdään ensi videon parissa. Se ois moro!